Namaste ja tervetuloa mukaan tähän ihanasti ylävartaloa avaavaan Yin-joogaan. Tämä on semmoinen harjoitus, joka tosissaan antaa keveyden tunnetta, antaa sellaista niin kuin syvempää hengitystä tilaa sinne sydämen ympärille ja sopii mun mielestä erinomaisesti myöskin aamuharjoitukseksi. Eli jos sulla on joskus aikaa tehdä semmoinen ehkä tämän mittainen aamuharjoitus, niin musta tämä on ihana tapa aloittaa aamu, ei mitenkään kiireellä, vaan oikeasti silleen tietoisesti ja meditatiivisesti, niin koko päivä on paljon tasapainoisempi ja täynnä sellaista rauhaa ja keveyden tunnetta. Huomaat varmasti heti myös päässä sellaisen olon, että okei, on paljon luovempi ja vastaukset ehkä tulee paljon helpommin. En mä tiedä, mulle ainakin se yin-jooga antaa just sellaisen tunteen, että kaikki soljuu paljon kauniimmin ja tiedätkö, se stressi sieltä katoaa ja semmoinen niin kuin paineen tunne päästä helpottaa. Mutta katsotaan, mitä sä saat tästä harjoituksesta irti. Ihana, kun sä oot tänään täällä mun kanssa. Mä oon tosissaan Diana ja mä tätä Dian Yoga-kanavaa pyörittelen ja studiota Helsingissä ja retriittejä ympäri maailmaa joka puolella kauniissa paikoissa. Mutta pidemmittä puhetta, lähdetään tähän matkaan ja me aloitellaan tänään harjoitus lapseasennosta. Pääset sieltä siis pyöräyttämään jalat taakse. Otetaan sieltä polvia noin maton leveydelle. Ja sitten saat lähteä kävelemään käsiä aktiivisesti eteenpäin. Eli semmoinen vähän aktiivisempi lapsenasento tähän aamuun. Laske otsa alas. Ja pysähdy tähän. Asennoissa ollaan noin parisen minuuttia, jotta saadaan se asento sieltä pinnallisista lihaksista myös sinne syviin lihaksiin. Saadaan lisäliikkuvuutta niveliin ja myös jänteitä, rustoja käsittelemään. Mutta hengitteläpäs hetki tässä. Jos susta tuntuu, että vähän jopa haluaisi mennä sormenpäillä vähän pidemmälle, niin anna mennä vaan. Tunne avaus kyljissä, selässä, rintakehässä. Tunne sun semmonen ihana, syvä, vapauttava hengitys. Nosta sitten sieltä vähän se päätä. Astu käsiä tänne oikealle puolelle mattoa. Pudota vasemman käden sormen varsinkin vähän pidemmälle ja sitten laske otsa taas takaisin alas. Ja ihanasti lähtee avautumaan se vasen puoli. Tunne venytystä kylkiluitten välissä hengityslihaksissa. Päästä niska ja hartiat rennoksi. Hengitä keuhkot täyteen ja sitten keuhkot ihan tyhjiksi asti. Lähdet sitten nostamaan sieltä päätä ja kävellään käsiä tänne vasemmalle puolelle mattoa ja korota taas oikean käden sormia pitkälle eteen. Laske otsa alas. Tämä toimii ihanasti mun mielestä. Tämä tunti aina silloin, kun kärsit semmoisesta kireydestä niska-hartiaseudulla tai rintarangassa tai selässä. Niin ota tämä tunti käyttöön. Tämä toimii ihanasti. Me tehtiin tämä eilen illalla studiolla, kun mä halusin vaan jotain semmoista keveyttävää fiilistä. Niin
niin tuli kyllä ihana olo ja semmoinen tosi kevyt mieli. Nostat sitten sieltä päätä ja nyt lähdet tulemaan täältä keskelle tänne konttausasentoon. Hyvä. Ihan eka vapauttaakseen vähän lantiota tuosta äskeisestä, niin sä voit pyöritellä sitä lantiota ympäri. Pyöritellä sitä ympyrän muoto. Kivasti tuntuu myöskin siellä pakaralihaksessa. Voit vaihtaa vähän suuntaa. Hienosti. Ja sitten palataan takaisin sieltä keskelle konttausasentoon. Ja ihan vaan totta kai herättääkseen vähän selkärankaa, muutama lehmä, kissa. Kato, että ranteet jää nätisti hartioitte alle. Ota syvä sisään hengitys, kuljeta rintakehä vähän eteenpäin. Ja ulos hengityksellä paina kämmenet lattiaa, kun pyöristät selää ja kurkkaat sieltä napaa. Sisään hengityksellä taas rintakehä nousee. Ja ulos hengityksellä selkä pyöristyy. Viimeisen kerran sisään hengitys. Ja ulos hengitys, selkä pyöristyy. Palat sieltä takaisin keskelle ja sitten täältä lähdetään laskeutumaan vatsallemme. Hyvä. Vasen käsi saa vähän se tukea. Me tuodaan oikea käsi täältä rinnan alta. Eli tämmöinen aika tuttukin venytys, jos on tehnyt, tiedät sä, käsitreeniä vaikka siellä salilla tai jossain, niin käsi tulee sieltä rinnan edestä. Mutta nyt sä voit tuoda otsan alas sun vasemmalle kädellä. Jos sulla on joogablokki siellä jossain lähettyvillä, niin ota joogablokki käyttöön. Pysähdytään tähän hetkeksi. Sun pitäisi tuntea sellaista aika voimakastakin avausta siellä yläselässä lapaluitten välissä, jos siinä oikealla puolella. Lihakset, jotka aika useastikin vähän ylirasittuneita kireästä rintakehästä, niin nyt ne saa semmoista pientä hemmotteluhoitoa. Anna sitten vasemman käden tukea sua. Ja nyt tuo se oikea kyynärparsi alas lattiaan. Ja sä käännyt tänne oikealle kyljelle. Ja otetaan ihan vaan tämmönen vähän niinku sivusvinksi-asento. Tai sanotaan myös semmonen niinku makava buddha-asento. Eli näkee välillä semmosia patsaita buddhasta, että se on tällässä kylkiasennossa. Niin tää venyttelee upeasti näitä kyljen lihaksia. Pysähdytään tähän hetkeksi. Anna pään tulla mihin asentoon se sitten tykkääkin tulla. Voit ihan sulkea silmät. Keskitytään hengitykseen ja varsinkin tunnetaan se hengitys siinä vasemmassa, oikeassa kyljessä. Siellä kylkiluitten välissä. Ja älä missään tapauksessa lähde nostamaan itseäsi. Mitä enemmän sä annat sen painovoiman viedä sitä kylkeä alaspäin, niin sitä enemmän sä tunnet sitä venytystä siellä kyljessä. Tarkkailet hengitystä, kuinka ilma virtaa sisään sieraimista ja ulos.
Jatketaan sitten seuraavaan asentoon. Sä oot tässä kyljellä, sä lähdet tuomaan vaan ihan polvia koukkuun. Ja nyt se vasen käsi taas tukee. Anna oikea käden liukuu sinne selän taakse, kämmen on kääntynyt alaspäin. Laske päätä alas joko tyynylle tai alas lattiaan. Jos sä haluat, sä voit viedä sen vasemman kyynärvaren sinne alaselälle. Ja sitten me pysähdytään tähän näin. Voit myös käyttää blokkia esimerkiksi polvien välissä. Tai jos tuntuu, että siellä rintakehässä on paljon tilaa, niin voit napata ihan vaikka sen päällimmäisen jalan jalkapohja alas sinne lattiaan. Eli testaile vähän se, mikä tuntuu tänään palvelevaa sun kehoa parhaiten. Tärkein opettaja on aina siellä sisällä. Kuuntele sitä. Lähde sitten tuomaan sitä vasenta kättä alas lattian. Tuet sieltä itseäsi vähän sen ja nouse ihan hetkeksi tämmöiseen niin kuin vähän kylkiistuntaan. Elikkä otat sieltä jalkoja tälleen polvekoukkuun ja napataan oikea käsi sinne vasemmalle reidelle. Ja sä lähdet niin kuin ottamaan selän kiertoa tänne kohti maton takaosaa sinne kohti vasenta säärtä. Ja sitten katse lähtee eri suuntaan, eli katse kääntyy nyt tänne eteenpäin. Saadaan ihana venytys niskalle. Olet tässä pitkään, pieni hetki, tämä on upea. Tämä on hyvä myös meidän hermostolle. Ja vapauta. Palataan takaisin sinne vatsalle, tehdään toinen puoli. Pyöräytät jalat taakse. Noin. Ja sitten tällä kertaa se oikea käsi saa tukea. Vasen käsi liukuu sieltä rinnan alta pitkälle pitkälle oikealle. Ja sitten lasket otsaa alas sinne vasemmalle oikealle kädelle anteeksi. Jos sulla on tyyny tai blokki, niin voit käyttää myös sitä käden sijasta. Ja sitten pysähdytään tähän. Nostetaan sitten sieltä päätä. Lähde tukemaan sillä sun oikealla kädellä. Ja vasen kyynärvarsi tulee lattiaan. Nyt sä pääset kääntymään täältä kyljellesi. Hyvä. Ja vasemmalle kyljelle tultiin. Katot vaan, että kyynärpää on linjassa hartian kanssa. Ja sit annat sen kyljen sieltä rentoutua. Jalat pysyy suorina. Hengitellään tässä hetki, saadaan tilaa sinne kylkiluitten väliin. Se on niin tärkeää venytellä niitä hengityslihaksille, että keuhkoilla olisi enemmän tilaa hengittää. Ja varsinkin nyt syksylläkin on aika paljon kaiken näköistä flunssaa liikenteessä. Ja se keuhkojen kunto on niin tärkeää meidän immuniteetille. Jos keuhko voi hyvin, niin ne pystyy taistelemaan kaikkea niitä pöpöjä vastaan paljon paremmin.
itse sieltä, alkaa tukemaan meidän oikea käsi. Me lähdetään tuomaan polvia koukkuun ja sit saat liuuttaa sen vasemman käden sinne selän taakse. Tämän kääntyy alaspäin, liuuta pitkälle pitkälle, koita saada se tilaa sinne rintarankaan. Ja sit jos haluat pyöräytä se oikea kyynärvarsi sinne alaselälle, hyvä. Ja taas testaile, että mikä tässä on olla. Tarviko jotain pään alle tueksi? Tarviko ehkä tuoda se oikea jalkapohja alas lattiaan? Nyt jos huomaat vähäkään kipua olkapäässä, niin perutahan takaisin siihen edelliseen asentoon. Pysytään hetki tässä, hengitellään, päästä hartiat, niska ihan rennoksi. Tämä tuo upeasti tilaa sinne just pieniin rintalihaksiin, jotka on siellä kainalon vieressä. Ja nämä lihakset on ne, jotka tahtoo useasti kiristyä, jos istutaan tuntikausia päätteellä tai kännykällä tai autossa. Tehdään asioita, jossa se rintakehä sitten sieltä kiristyy, niin tämä on semmoinen superasento. Ja huomaatteko, miten paljon helpotusta se tuo tuonne yläselkään, kuinka tämä meidän epäkäs lihas, joka jos kulkee sieltä niskas alaosasta ihan sinne, tai niskasta tuonne lapaloitten alaosaan, niin se ihanasti saa helpotusta. Välillä sitä ei ihan arkielämässä edes huomaa, kuinka jumiin sitä on itsensä saanutkaan. Ja sitten kun astuu tähän joogamatolle, niin huomaa, että okei, että kyllä tässä jotain oli, jotain pientä kireyttä. Mäkin luulen aina, että mä paljon itteeni notkista, mutta kyllä mullakin tulee päiviä, pitkiä päiviä siellä koneella, kun säädetään ajanvarauskalenteria ja kaikkea muuta mahtavaa, niin sitten kyllä se yläselkä menee vaan nutturaan. Kiva. Palataan sitten takaisin keskelle. Oikein hyvä. Tuet oikealla kädellä ja käydään taas istumaan hetkeksi tällaiseen niin kuin kylkiistuntaan. Lähdet ottamaan seläkiertoa, pyörätä sieltä sen vasen käsi tänne oikealle reidelle. Ja sitten käännä kasvot tänne toiseen suuntaan, maton etuosaa kohti. Vaikka ei tässä paljon tunnukaan, mutta tämä on ihana venytys niskalle. Siis niska ja hermosto rakastaa tällaista pään niin kuin oikealle vasemmalle kääntämistä. Ja niskan venyttely on niin tärkeää, jos kaiken tuommoisen niin kuin aivosumun poistamiseksi. Taas sitten takaisin keskelle. Hyvä. Ja sitten saatte ottaa sieltä ihan semmoisen ristiistunnan. Mä aletaan wrap it up, eli lopettelemaan tätä matkaa tässä. Eli mukava ristiistunta. Jos haluat, voit istua myöskin tyynyn tai viltin blokin päälle, jos se tuntuu kivemmalta. Otetaan tässä ihan vaan semmoiset viimeiset pienet harjoitukset. Lähet tuomaan sieltä käsiä sivulle. Paina vähän se kämmeniä ylös, tai niin kuin sormia ylöspäin, kämmeniä näkymätöntä seinää vasten. Ja sitten käännä kämmenet, niin kuin sormenpäät alaspäin. Ota vielä ihan sormia nyrkkiin asti. Tuo upea venytys siellä ranteissa, eiks vaan? Ai, miten kiva. Ja sitten otetaan sieltä oikea käsi päältä, lähden antamaan itselleen semmoinen iso hali niin pitkältä kiinni sieltä olkapäistä kuin vaan mahdollista. Lasken leuka alas rintaan. Niin paljon leuka alas rintaa, että tuntuu siellä lapaluitten välissä. Pyöräytä päätä yhden puolen kautta ensin. Iso ympyrä, kunnes leuka tulee takaisin alas. Ja sitten vaihat. Pyöräytä toista kautta. Ja takaisin alas. Avaa kädet, mutta tällä kertaa nappaa sormet ristiin selän taakse. Hengitä syvää sisään.
Ja sitten otetaan sieltä vasen kyynärpää oikea päältä. Nappaat kiinni olkapäistä. Ja lähdet laskemaan leukaa alas. Pidä selkä suorana, mutta leuka niin paljon alas kuin vaan se sieltä tulee. Pyöräytä ympyrä päälläsi. Huomaa, miten kivalta se halauskin tuntuu. Halaus on yksi parantavimpia asioita. Pyöräytä toistakin kautta. Jos sä haluat tosistaan hoitaa sun terveyttä, niin voit tehdä itsellesi semmoisen iso hali joka päivä. Ainakin 6 sekunnin ajan annat itsellesi vähän se halausta tai halat jotain muuta. Hienosti. Avataan sitten kädet. Lasketaan kädet alas polville ja otetaan ihan semmoinen viimeinen loppuhetki tässä. Nyt mä suosittelen, että jos kaipaa sellaista vähän pidempää shavasanaa, niin pistä paussia, käy sinne lepäämään, ota semmoinen 10 minuutin loppurentoutus, mutta muuten pysähdytään hetkeksi tähän ristiistuntaan. Suljetaan silmät, anna lantio tulla ihan rennosti alas kohti lattiaa. Anna hartioitten tipahtaa alaspäin. Rentouta leua. Ehkä annat jopa huulien tulla hieman erilleen. Kuvittele kasvoillesi semmoinen tyytyväinen, rauhallinen ilme. Semmoinen otsan kiristely ja takahampaiden yhteen pureminen. Siitä ei ole mitään hyötyä. Se vaan lähettää aivoille viestejä, että me ollaan semmoisessa hätätilanteessa ja keho alkaa tuottaa sitten stressihormoni, eli enemmän semmoista tyytyväistä ilmettä vaan kasvoille ja ehkä hymyäkin, niin se on jo iso viesti aivoille ja hermostolle, että me voidaan hyvin. Hengitä muutaman kerran rauhallisesti sisään ja ulos. Keuhkot ihan täyteen ja keuhkot ihan tyhjiksi asti. Älä kiirehdi sen hengityksen kanssa. Sinne jää varmasti ilmaa vielä, vaikka sä luulet, että keuhkot on tyhjät. Niin hengitä keuhkot mahdollisimman tyhjiksi asti ennen kuin lähdet seuraavaan. Tuodaan sitten käsiä yhteen sydämelle. Voit vähän se hieroa kämmeniä ja pidä vielä silmät kiinni. Ja tuo ne lämpöiset kädet suljettua silmien eteen. Voit vähän jopa sormenpäillä hieroa otsaa sitä jännitystä sieltä pois. Voit vähän painella sormilla ohimoin. Avataan sitten silmä, tuodaan kädet yhteen sydämelle. Namaste. Toivottavasti tämä oli semmoinen nautinnollinen kokemus ja mä siis tykkään niin paljon itse tämmöisestä niskahartiaseudun hemmottelevasta joogasta. Tuntuu niin kivalta nyt ja tosissaan tuli semmoinen kevyempi olo. Jos sullekin tuli kevyempi olo, niin muistahan kommentoida, minkälainen olo sulla just nyt on. Muista tykätä kanavasta ja muista tykätä videosta ja muista suositella kaverille kaikki pakolliset nämä tekstit tähän loppuun. Jos et ole vielä meidän yhteisön jäsen, niin liity tähän yhteisöön. Mä en pysty edes sanoin kuvailemaan, kuinka paljon hauskaa meillä on tässä kanavalla ja kuinka paljon hauskaa meillä on, kun me kohdataan aina jossain, joko tunneilla tai retriitillä tai kadulla, niin mulla on suuri ilo, suurin kunnia ja niin kuin kiitollisuus siitä, että sä joogailet mun kanssa ja sä luotat mun ohjaustyyliin. Se on mulle ääretön kunnia, että mä saan ohjata sua joogisella matkalla. Niin iso kiitos. Menehän nauttimaan päivästäsi. Kiitos. Moikka.